Moikka! Tulkaa uimaan meidän kaa! Me uidaan vaatteet päällä, koska ei ole parempaa tekemistä. Joo. Ja me käytiin Rinkulalla. Me voidaan laittaa video tähän. Joo. Okay. Hilla is jumping. Nyt Sara hyppää. Mä en tiedä enää mihin hyppää. Bro. En mä kuitenkaan usko. Et niin. Oikeesti, miten sä pidä sun nenästä kiinni, kun sä oot ilmassa? Piditkö sä sun nenästä kiinni? En. Mä ymmärrän, miten Sari laita sen sormia niinku sen nenään. Jos te muistatte previous video. Menkää kattoo se, jos ette oo vielä kattonut. Hilla tekee mermaid jump. Yes. Mä en voi niin hyvin kuvaa tätä, koska mä en vittimättä veteen kuvaa. Bro is taking so long. Sara hyppää nytten. Jos mä teen Mermaid jump. Okei, vihreäksi laittaa ne sormet nenään. Oikein tapa. Hyvä. Meikö sä tekee sieltä hyvästä paikasta sen mermaid jumpin? Mäkin tuun veteen, mä oon ihan pro cameraman. Toivottavasti mä en nyt kaadu. Koska mulla on nyt Sara puhelin kädessä. Mä en tiedä mitä mermaid jump on, I don't judge. Tää oli niin nonchalant, bro. Mä teen siellä hattua soundi. Joo. Okay. Se olisi Loki Sigma. Täällä on aika aaltosa. Oliko hyvä? Oli hyvä, bro. Oliko toi nonchalant? Laittakaa kommentteihin, oliko se nonchalant, bro? Hilla hyppää meidän veneestä. Tähän. Joo. Okei, eli Sarakin hyppää niitten veneestä. Se on niin tuff oikeesti. Aura farmaa aluksi vähän. Okei, ei haittaa. Hyppäsitkö oikeeseen kohtaan? Joo. Sä hyppäsit vähän tuolle mahalteen. Se näytti siltä. Joo. Okei, eli Sara hyppää liivit päällä. Tää varmaan tulee toimii niin hyvin. Meni vähän veden alle. Sieltä se nousee. Saralla oli tommonen emo hair. Niin nonchalant oikeesti, bro. Se on hauskaa. Uskon. Mäkin haluun hyppää. Joo. Mä koitan. Hilla piti, jos mulle uimakoulu, tää oli ihan huono. Turppakin itse tuossa. Ai. Anteeksi. Niin, joo. Joo, mun tukka näyttää ihan kakalta. Joten mä korjaan sen. Missä mun läpi? Hilla on niin sigma, kun se tulee ylös. Ei. Hilla aura varmaan. Tuolla on laipupu! Missä te? Se veden pohjas. Oikeesti. Niinku paalaisi for that. Like actually. Like this is so dumb. Like actually. Löytykö? Tämä on uusi. Kalalla viu. Bro, toi on niin rumaa. Toi on nyt ihan hiekalta. Juu. Mitä? En mitään. Me yritetään nyt saada hyvä phone paikka, koska me yritetään kuvaa, kun me hypätään. niin me haidaan kiviä tuolta vedestä. Niin. Kyllä ettiin mun verkkiviä. Pitääkö miten iso? No, aika iso. Okei. Joo, siis me laitetaan se niinku tohon penkille se kivi. Että joo. Bro. Tää luki painaa. Joo. Mä nyt menen auttaa Hillaa. Hilla kaatui. Onks toi se golden labiu? Joo. Tää on mun lempiläpiu. Terokalabubu. Oi, ei sitä painaa, bro. Ai. Derok. Mä nyt autan Hillaa, mä kannan tää yhdellä kädellä, mä oon niin tough.
Kato. Vihot, bro. Oikeesti. Okei, toi on ehkä... Älä hypi. Tää on varmaan niin huono legit. No ihan sama. Me mennään nyt etsii uusia kalalla Biu Biu. Kyllä. Eli mä koitan löytää ahvella Biu Biun. Mä etin särkillä Biu Biu. Okei, mä menen nyt etsii. La Biu Biu, here I come! Bro. La Biu Biu ei oo niin iso asia. Okei, now my turn. La Biu Biu! La Biu Biu sponsorus! Mitä se labubu on? Ai jaa, vai tää on se skämmi, bro. Bro. Oikeesti, bro. La Biu Biu. Ei löydetty labubuja. La Biu Biu pitää sponsoreida meidät. Jep, koska me etittiin särki. Love La Biu Biu so much. Me rakastetaan La Biu Biu niin much. Niin joo. Mennäänkö kohta pois? Joo, mä haluan hyppää vielä. Okei, jump. La Biu Biu! Se on niin tuu. Mä edit varmaan. Tehkää musta edit noin vaan. Mä edit varmasin. Joo, mun pitää lopettaa. Love you. Love you, love you. Älä kuvaa mua, bro. Bro. Oikeesti, bro. Niin, me haetaan merenneidon pyrstö. Uidaan sillä, koska meillä on kai semmoinen. Siellä saattaa löytyä Love you paremmin. Ei me mennäkään. Mä hyppään vielä kerran vielä. Joo. Love you, here I come. Joo, niin. Me nyt mennään. Me tullaan ehkä myöhemmin tänne takaisin, mutta me ei varmaan kuvata sitä, koska liikaa editoimista. Me olemme sängyistä tai näissä riippukennoissa. Tässä on mun. Ja tuolla on Hillan. Mä pystyn näyttää sitä. Sillä on niinku. Bro, älä laita feedbacks. Toi on Hillan. Ja sano moikka tällä videolla. Moikka. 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 Zoomasin. Zoomasin sua. Moikka. Nähdään ensi videossa. Ensi video tulee huomenna. Koska me mennään Mikkeliin. Niin, me mennään Mikkeliin. Niin, joo. Se Heippa. on spoileri. Joo, se on spoiler. Niin, sano heippa. Heippa!